hyvä yrittäjä ja markkinoinnista vastaava henkilö? Kaipaako juuri teidän yrityksenne edullista, mutta tehokasta ja toimivaa mainoskanavaa? Mikäli vastaus on kyllä, suosittelemme kokeilemaan ilmainen tuote.fi-palvelua. Olemme Suomen ensimmäinen ja myös suurin mainosjakopalvelu. Ellei palvelumme ole sinulle vielä tuttu, katsomalla tämän videon toimintaperiaate selviää sinulle nopeasti. Kun yrityksenne lahjoittaa palvelumme kautta tuotteen tai lahjakortin, kerromme siitä Facebook-sivuillamme, jossa on yli 60 000 suomalaista tykkääjää ja jonka määrä kasvaa jatkuvasti. Saatte siis hurjan mainosnäkyvyyden silmän räpäyksessä ja juuri sinä päivänä, kun itse haluatte. Lahjoitettavan tuotteen tai lahjakortin tulee olla vähintään 20 euron arvoinen. Mutta tietenkin, mitä arvokkaampi ja mielenkiintoisempi lahjoitus on, sitä enemmän se herättää huomiota. Lahjoittamanne tuotteen voi saada vain yksi ihminen, joten se arvotaan niiden kesken, jotka tuotteen haluavat. Osallistujan tulee vain täyttää yhteystiedot kotisivuillamme ja vastata yhteen yritystenne koskevaan kysymykseen. Kysymyksen vastaus täytyy aina löytyä lahjoittajan kotisivuilta, teidän yrityksenne sivuilta. Kysymyksenä voi olla vaikkapa, mikä on yrityksemme puhelinnumero tai mikä on pienin koko verkkokauppamme Nalle Puhtaakissa. Pääasiana on, että kysymyksen vastaus löytyy kotisivuiltanne. Vain tällä tavalla pystymme ohjaamaan ihmiset tutustumaan tuotteisiinne ja palveluihinne. Lahjoitusviesti näkyy Facebook-sivujemme lisäksi tykkääjien uutisvirrassa, eli jokaisen tykkääjän etusivulla. Tämä on paraatipaikka, jossa viestit nähdään ja luetaan. Viestinne voi siis nähdä jopa yli 60 000 tykkääjää yhden vuorokauden aikana. Lahjoituskanavamme on kiistämättä erinomainen ja toimiva tapa saada näkyvyyttä yrityksellenne. Kun yrityksenne täyttää tilauslomakkeen, tietonne tulevat näkymään kotisivuillamme heti, riippumatta siitä, minä päivänä haluatte, että lahjoitus tapahtuu. Myös itse lahjoituksen jälkeen tietonne jäävät kotisivuillemme sekä Facebookiin. Olemalla mukana palvelussamme saatte näkyvyyttä aina vuoden loppuun saakka. Miksi et siis kokeilisi, kuinka tehokas ilmainen tuote.fi-palvelu on? Olemme tehostaneet sivua entistä paremmaksi, joten kannattaa heti varata yksi tai useampi lahjoituspäivä kalenteristamme vielä kun tilaa riittää. Hanki siis asiakkaita uudella ja hauskalla tavalla, vain 199 eurolla. Kiitos kun katsoit videomme.